Suomen Pankki on Suomen keskuspankki. Sen ensisijaisena tavoitteena on EU:n perustamissopimuksen mukaisesti pitää yllä hintavakautta euroalueella ja Suomessa. Suomen Pankki on maailman 4. vanhin keskuspankki. Suomen Pankki perusti vuonna 1811 keisari Aleksanteri I Porvoon valtiopäivillä. Aluksi Suomen Pankilla ei juuri ollut nykyisiä keskuspankin toimenkuvaan kuuluvia tehtäviä. Helsingissä pankki toimi aluksi 1819–24 nykyisen Senaatintorin laidalla Cederholmin talossa ja vuosina 1824–83 Senaatin talossa, minkä jälkeen se muutti nykyiseen pääkonttorirakennukseensa. 1868 Suomen Pankki siirrettiin Senaatin hallinnasta säätyvaltiopäivien alaisuuteen ja vuodesta 1907 lähtien se on toiminut eduskunnan pankkivaltuuston valvonnassa. Pankin yhteydessä itsenäisenä viranomaisena toimii finanssivalvonta. Sen valvottavia ovat muun muassa pankit, vakuutus- ja eläkeyhtiöt sekä muut vakuutusalalla toimivat sijoituspalveluyritykset, rahastoyhtiöt ja pörssi. Kerrottakoon, että Suomen Pankilla on merkittävä taidekokoelma, johon voi tutustua verkossa tai kerran vuodessa pankin avoimien ovien päivänä. Suomen Pankilla on myös yleisölle auki oleva rahamuseo Snellmanikadulla Tuomiokirkon vieressä. Sisään pääsy on ilmainen. Pankin edessä oleva Snellmanin patsas on useimmille tuttu. Patsaan on veistänyt Emil Wikström. Patsaan jalustan ja muistomerkin ympäristön on suunniteltu arkkitehti Eliel Saarinen. Patsas vaurioitui jatkosodan aikana Helsingin suurpommituksessa helmikuussa 1944. Sirpaleiden jalustaan jättämät vauriot näkyvät selvästi. Ne on jätetty muistuttamaan pommituksista. Rauhankadun puolella Suomen Pankin rahapajan edessä oleva Eila Hiltusen kuparikonstruktio, suihkukaivo, on paljon vähemmän tunnettu taideteos. Siinä on kiinnostavaa se, että se on Helsingin ensimmäinen julkinen ei-esittävä taideteos.